Tulevaisuudessa Suomessa sataa nykyistä enemmän ilmastonmuutoksen takia. Ja tämä tarkoittaa sitä, että joissain osissa Suomea olisi nykyistä enemmän tulvia ja tulvavahinkoja, jos mitään ei tehdä. Ja suojaustoimilla voidaan sitten toisaalta torjua näitä tulvavahinkoja. Mutta sitten ennen kuin valitaan se joku suojaustoimi, niin olisi tärkeää sitten vertailla kustannuksia ja hyötyjä eri vaihtoehtojen välillä. Ja tällaista päätöksentekoa ja vertailua varten me ollaan sitten tässä tutkimuksessa kehitetty malli. No me valittiin ensinnäkin työkaluksi tämmöinen tapahtumapuu. Eli meidän päätöksentekomalli perustuu tulvan analysoimiseen tapahtumapuussa. Tässä tapahtumapuussa analysoidaan tulvan aiheuttamaa tällaista tapahtumaketjua aikajärjestyksessä. Ja lisäksi meillä oli sitten asiantuntijaistuntoja 3 kappaletta. Ja näissä asiantuntijaistunnoissa sitten pyrittiin kehittämään tätä mallia yhdessä asiantuntijoiden kanssa eteenpäin. Tässä on tapahtumapuu, jota analysoitiin näissä asiantuntijaistunnoissa. Meillä on alkutapahtumana täällä tulva ja sitten yritetään analysoida, että minkälaisia vaikutuksia siitä tulvasta sitten koituu. Tässä esimerkissä on mukana ainoastaan välittömät taloudelliset vaikutukset miljoonissa euroissa, mutta mukana voisi olla myös muunlaisia vaikutuksia, esimerkiksi kokonaistaloudelliset vaikutukset tai sitten vaikkapa sosiaaliset vaikutukset. Ja tämän esimerkin lukuarvot kuvaa löyhästi Porissa tapahtuvaa jokitulvaa. No tässä tapahtumapuussa tämän alkutapahtuman jälkeen on erilaisia esteitä tai vastatoimenpiteitä, jotka pyrkii sitten estämään tämän tulvan leviämistä ja pienentämään niitä vahinkoja, mitä sitä koituu. Ja mitä varhaisemmassa vaiheessa tämä tulva saadaan sitten estettyä, niin sitä pienemmäksi ne vahingot jää. Mutta vaan harvoin voidaan sanoa, että tämmöinen este toimii aivan 100% varmasti, ja sen takia tämä tapahtumapuu jakaantuu aina 2 haaraan jokaisen esteen kohdalla. Ylempi haara kuvaa sitä, että se este toimii, mutta alempi haara kuvaa sitä, että se este ei toimi ja tulva pääsee sitten etenemään. Ja just tästä haarattumisesta sitten muodostuu tämmöinen puumainen rakenne. Ja täältä löytyy sitten tällaisia erilaisia tapahtumapolkuja, ja jokainen näistä tapahtumapolusta kuvaa yhtä tulvaskenaariota. Esimerkiksi tämä alinpolku kuvaa semmoista tilannetta, että yksikään näistä esteistä ei toimi, ja siinä tapauksessa sitten nämä tulvavahingot on aika suuret. No näiden esteiden toimivuuteen ja toisaalta sitten vahinkoihin voidaan jonkun verran vaikuttaa näillä suojaustoimenpiteillä. Ja tässä esimerkissä nyt on analysoitu, että mitä vaikuttaisi, jos rakennettaisiin 2 lisäojaa ja imeytyskenttä, ja sen hinta olisi tämän arvion mukaan 2 miljoonaa euroa. No, meillä on tässä 3 eri tulvatilannetta. Meillä on nykyilmastossa keskimäärin kerran 50 vuodessa sattuva tulva. Sitten tulevassa ilmastossa keskimäärin kerran 30 vuodessa sattuva tulva. Ja muuten samanlainen tulva kuin edellä, mutta siten, että on sitten tehty tämä investointi ja katsotaan, miten se vaikuttaa. Nämä luvut täällä kuvaa näiden esteiden toimimisen todennäköisyyttä. Esimerkiksi tuo luku 0,8 kuvaa sitä, että tässä nykyilmaston tulvatapauksessa tämä ensimmäinen este toimisi 80% todennäköisyydellä. No, täällä on sitten laskettu vuotuinen riski näille eri tulvatilanteille, eli vuotuinen odotusarvo näille tulvavahingoille. Ja huomataan, kun näitä 2 alinta arvoa vertaillaan, että tuo investointi selvästi pienentää tätä vuotuista riskiä. Mutta ennen kuin sitten päätetään toteuttaa tämmöinen investointi, niin meidän pitää sitten vielä verrata niitä kustannuksia näihin saavutettuihin hyötyihin, ja sitä on tehty täällä. On oletettu, että investointi kestäisi 20 vuotta, eli 20 vuoden ajan se sitten vähentäisi tätä vuotuista riskiä. Ja jos näitä hyötyjä ei diskontata, niin hyötyjen ja kustannusten suhde olisi 5,33, eli hyödyt olisi yli 5-kertaiset kustannuksiin verrattuna. Ja jos diskonttauskorkona käytettäisiin 5%, niin siinäkin tilanteessa sitten hyödyt olisi noin 3,5-kertaiset kustannuksiin verrattuna. Eli näiden lukujen perusteella tämä investointi vaikuttaisi kannattavalta ja se kannattaisi sitten toteuttaa. Mutta toisaalta tässä ei ole nyt sitten vertailtu eri investointeja keskenään, että saattaisi löytyä joku kannattavampikin investointi. No, tätä mallia voidaan hyödyntää siis tulvasuojeluun liittyvässä päätöksenteossa.
sen avulla voidaan sitten vertailla näitä eri tulvasuojelutoimenpiteitä ja valita sitten se kaikkein paras vaihtoehto. Ja toisaalta sitten tätä mallia voidaan soveltaa myös muun tyyppisten ääri-ilmiöiden kohdalla.